Hei, tervetuloa Muskariin. Täällä minä Ritvis olen taas näiden ystävieni kanssa. Me toivotetaan heidät ensin tervetulleeksi ja sitten sen jälkeen voidaan laulaa sinun kotiväellesi. Voitte laulaa vaikka, että isä ja äiti, ja sitten voit laittaa oman nimesi siihen. Ja mä voin sitten keksiä täältä jonkun nimen, millä voidaan toivottaa kaikki meidän ystävät täällä ja siellä kotona tervetulleeksi. Mukava kun tulitte Muskariin, pupun alle ja kurre. Mukava kun tulitte Muskariin, kettu, siili ja sorsa. Taputus kädet iloiset, teitä tervehtiin. Taputus kädet iloiset, teitä tervehtiin. Ja nyt voidaan taputtaa sitten yhdessä. Mukava kun tulitte Muskariin, äiti, isi ja Olli. Mukava kun tulitte Muskariin, äiti, isi ja Elli. Taputus kädet iloiset, teitä tervehtii. Taputus kädet iloiset, teitä tervehtii. Eikö kukaan huomaa minua? Minäkin olen täällä. Minun nimeni on Pupu Pirteä. No tervetuloa, Pupu Pirteä. Onpa iloinen, kun olet tullut meidän seuraamme ja anteeksi, kun unohdin sinut. Mutta miksi olet tullut tänään meidän luoksemme? No teidän kanssanne on mukava olla. Ja sitä paitsi minulla on teille paljon kerrottavaa. On ihmeellisiä asioita, joista olen kuullut viime päivinä. Kaikki alkoi siitä, kun Jeesus ratsasti Jerusalemiin pääsiäisaterialle. Hän söi ystäviensä kanssa pääsiäisateria semmoisessa Yläsali-nimisessä paikassa. Ja siellä tietenkin niin kuin aina ennen syömistä pestiin kädet. Mehän ollaan nyt pesty käsiä aika paljon viime aikoina. Ja otetaan tämmöinen käsienpesulaulu. Kädet pestään näin, kädet pestään näin. Ylös alas sisäkkäin ja sitten päältä päin. Ylös alas sisäkkäin ja sitten päältä päin. Tule mukaan. Kädet pestään näin, kädet pestään näin. Ylös alas sisäkkäin ja sitten päältä päin. Ylös alas sisäkkäin ja sitten päältä päin. Mutta voitteko kuvitella, kun kädet oli puhtaat, niin Jeesus sanoi, että hän haluaisi pestä kaikkien ystäviensä jalat. Ja hän sanoi, että hän haluaa tehdä sen takia, että hän antaa meille esimerkin, että mekin voidaan palvella toinen toisiamme ja pitää toisistamme huolta. Pestänpäs vielä sitten ne jalat. Jalat pestään näin, jalat pestään näin. Jalkaa pohjat varpaisiin ja sitten päältä päin. Jalkaa pohjat varpaisiin ja sitten päältä päin. Jalat pestään näin, jalat pestään näin. Jalkaa pohjat varpaisiin ja sitten päältä päin. Jalkaa pohjat varpaisiin ja sitten päältä päin. Kun kädet ja jalat olivat puhtaat, niin sitten asettauduttiin aterialle. Jeesus tarjosi meille leipää ja viiniä. Hän asetti ehtoollisen. Tässä on leipä ja tässä on viinilasi. Ja nyt, jos teillä on kotona soittimia, niin voitte ottaa soittimia esille. Tämä laulu on sellainen, missä voi säästää soittimilla. Ja tässä on vähän paljon sanoja, mutta ainakin osan sanoista voitte tulla helposti mukaan. Jeesus kutsuu meidät kaikki ehtoollista viettämään. Leipää, viiniä. Ja sitten se toistuu. Leipää, viiniä. Hän on täällä kanssamme, kun polvistumme eteensä. Leivässä, viinissä. Leivässä, viinissä. Jeesus läsnä on. Hän antaa ravinnan. Nyt voitte kaikki tulla mukaan, kun soittaa ainakin osoitte tässä. Jeesus kutsuu meidät kaikki ehtoollista viettämään. Leipää, viiniä. Hän on täällä kanssamme, kun polvistumme eteensä. Leivässä, viinissä, leipää.
Kiirastosta vietetään tämän Jeesuksen ja hänen ystäviensä yhteisen aterian muistoksi. Mutta sitten ilta jo alkoi hämärtymään, kun oltiin syöty ateria. Ja tähdet tuikkivat taivaalla. Ja nyt me voitaisiin jatkaa soittamista ja soittaja laulaa Tuiki tuiki tähtönen. Voitte leikkiä sitä tai sitten soittaa niillä teidän soittimilla. Tuiki tuiki tähtönen. Myyrmäen kirkon pihalla täällä kontissa. Täällä meillä kokoontuu normaalioloissa aina tiistaisin kansainvälinen musteri. Ja siellä me ollaan tätä laulettu englanniksikin, niin me voitaisiin nytkin siellä olla vielä englanniksi. Varmaan moni osaakin siinä teistä englanniksi. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the earth so high. Taas vähän uudestaan, kun mä äänsin pikkusen väärin. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Niin ne tähdet tuikkivat kauniisti siellä taivaalla. Mut sitten tiedättekö mitä? Sitten mä kuulin todella surullisen asian. Jeesuksen ystävät pettivät hänet ja Jeesuksen piti kuolla. Kun tämän kuulin, olisin halunnut muuttaa nimeni pupupiirteästä pupupettyneeksi tai pupupelokkaaksi tai ihan pupu tosi tosi surulliseksi. Minua alkoi kovin paljon masentaa. Jääni siis tui maassa torkkuen, torkkuen, mikä sulla on jäänönen. Kun et enää hyppele, hyppää pois. Varmaan huomasit, että tämä tuttu laulu oli vähän muuntunut surusävyiseksi molliksi. Lauletaanko se vielä yhdessä surullisella tavalla? Jääni siis tui maassa torkkuen. Mikäs sulla on jäänönen, kun et enää hyppele? Hyppää pois. Ystäväni pyysivät minua hyppäämään, mutta minua ei kyllä yhtään hypittänyt. Minun teki ihan mieli mennä puskaan piiloon. Tämä laulun te osaattekin kaikki varmasti. Pupu meni puskaan, huusai. Pään pisti piiloon, huusai. Pensassa kykkii, huusai. Nyt se hyppii, ai. Huusai. Nyt se hyppii, ai. Huusai. Nyt se hyppii, ai. Mennään vielä uudestaan. Pupu meni puskaan, huusai. Pään pisti piiloon, huusai. Pensassa kykkii, huusai. Nyt se hyppii, ai. Huusai. Nyt se hyppii, ai. Huusai.
huusai sai, nyt se hyppii, ai ai ai. Arvatkaaspa, miksi minä yhtäkkiä sain taas voimaan hyppiä? Kun minä kuulin, että nämä ihmeelliset tapahtumat eivät päättyneetkään tähän, vaan kuulin, että siitä seurasi iloista jatkoa, että Jeesus nousi kuolleista. Ja nyt me voitaisiin yhdessä opetella laulu, joka liittyy siihen. Ensin on tämä risti ja sitten on pääsiäinen, joka on tosi iloinen asia. Risti ja pääsiäinen. Pimeydestä valoon. Risti ja pääsiäinen. Koitetaan. Risti ja pääsiäinen. Risti ja pääsiäinen. Pimeydestä valoon. Risti ja pääsiäinen. Risti ja pääsiäinen, risti ja pääsiäinen. Pimeydestä valoon, risti ja pääsiäinen. Ja nyt, jos sinulla on tämmöiset kapulat kotona, niin niistä voi tehdä ristin. Mutta ihan yhtä hyvin riisipuikoistakin voi tehdä ristin. Tai lusikoista, tai voi hakea pihalta jotkut kepit ja tehdä niistä ristin. Jos äiti ja isä antavat luvan keppien kotiin tuomiseen. Risti ja pääsiäinen, risti ja pääsiäinen. Pimeydestä valoon, risti ja pääsiäinen. Risti ja pääsiäinen, risti ja pääsiäinen. Pimeydestä valoon. Risti ja pääsiäinen. Pimeydestä valoon. Tulipa nyt minulle turvallinen olo. Mä huomasin sen, että Jeesus kyllä tietää, mitä hän tekee. Ja kun hänen kanssansa ollaan yhdessä, niin aina päästään pimeistä hetkistä valoon. Nyt voi mennä ihan turvallisesti päiväunille. Ja miettiä sitä, että miten hyvää ja turvallista on elää tätä elämää Jeesuksen kanssa. Ja me voidaan laulaa nyt sellainen laulu, mikä on monille tuttu. Siinä on tosi yksinkertaiset sanat. Minun sydämeni on levollinen, minun mieleni on tyyni. Siinä ei ole mitään muuta sanaa. Pienet voi nukkua siellä sylissä tai lepäällä ja isommat voi laulaa mukana. Minun sydämeni on levollinen, minun mieleni on tyyni. Sydämeni on levollinen, minun mieleni on tyyni. Minun sydämeni on levollinen, minun mieleni on tyyni. Minun sydämeni on levollinen, minun mieleni on tyyni. Hyvää matkaa kohti pääsiäistä. Hei hei!